No, tosi hyvin mielin, että valmistautuminen on sujunut hyvin ja se on se kauden kohokohta ja kauden kovin kisa. Että totta kai on ollut aika pitkä kausi, mutta kyllä mulla on sellainen olo, että nyt olen ihan parhaassa kunnossa ja sillai mielenkiinnolla odotan kisaa. Joo, on kyllä ihan hyvin, että EM-kisojen jälkeen siinä muutama viikko meni vähän kevyemmin, mutta sitten olen treenannut tosi kovaa ja olin tuossa Torontossakin pari viikkoa harjoitusleirillä ja vielä vähän hiomassa ohjelmia koreografien kanssa, jotka asuu siellä, niin oli kyllä ihan kiva reissu ja vähän vaihtelua arkeen. No, ihan hyvältä näyttää, että tosiaan mun ja Lauran takana on tulossa monia tällaisia nuoria lupauksia, jotka ei ihan vielä sitä niinku terävintä kärkeä ole saavuttanut, mutta on kovasti sinne matkalla, että siellä on useampi hyvä tyttö tämän Julian lisäksi, jotka varmasti tulevaisuudessa sitten on kovia nimiä, mutta vielä varmaan menee muutama vuosi ennen kuin he ihan sinne terävimpään kärkeen yltää. No löytyy, siellähän niitä on jäällä vaikka millä mitalla. Et tosi hienoa on ollut seurata, miten Tapparassakin tämä taitoluisteluharrastus on lähtenyt niinku nousuun ja ilmeisesti edes kaikkia halukkaita ei pystytä tällä hetkellä ottaa näihin luistelukouluihin, että jääaika on niin rajoitettua ja halukkaita on niin paljon, että kyllä mä uskon, että sieltä tulee hyviä luistelijoita ja on meidän seurassa näitä lupaavia junnuluistelijoitakin, että sinänsä näyttää hyvältä, että ainoa mitä ehkä toivoisi lisää on poikia lajin pariin ja myös jäätanssia tai pariluistelua, että se on Suomessa vähän heikoilla kantimilla. Ja sitten meillä on muutama katsojilta tullut kysymys. Joo. Ja tämmöinen kuin Jeppu Kalkusta, ilmeisesti miespuolinen, kysyy, että miten sä oot noin ihku? En tiedä. Emmi Nokialta kysyy, että mitä musaa sä kuuntelet? Mitä musaa? No mä oon aika semmonen kaikkiruokainen musankin suhteen, myös ruoan suhteen, mutta musankin suhteen, että yleensä mulla saattaa olla vaan joku radio päällä. Tai sitten, no täällä harjoituksissa tietenkin tulee kuunneltua aika paljon ihan tuollaista klassistakin musiikkia, minkä tahtiin sitten luistellaan, mutta kyllä mä vapaa-ajalla ihan tykkään sellaisia, no, perusradiohittejä kuunnella, että ei mulla mitään lempparibändiä tai laulajaa ole, että kaikki menee. No sitten täällä niin kuin supermies kysyy, että sä et paistattele juorulehtiä lööpeissä jään ulkopuolella, eli oletko sä oikeasti niin kiltti ja puhtoinen vai onko sulla likaisia salaisuuksia? No, ei mulla varmaan mitään ihmeellisiä salaisuuksia, että salaisuus on varmaan se, että mun elämä pyörii aika lailla täällä jäähallissa ja en oikeastaan niin kuin hirveästi muuta ehdi tekee, kun tähän luisteluun keskittyy ja mitä nyt sitten välillä käyn yliopistolla tai kaupassa tai jotain tällaista, mutta niin, harvemmin sitä tulee sitten mihinkään lähtöä, että ehkä sitten kesällä on vähän vapaampaa aikaa ja silloin voi vähän jotain muutakin tehdä. Hampurilainen vai pizza? Pizza. Harry Potter vai Taru Sormusten herrasta? Aika paha, mutta Harry Potter. Rokki vai iskelmä? Rokki. Jalkapallo vai jääkiekko? Jääkiekko. Tappara vai Ilves? No, Tappara. Lumilauta vai lainalauta? No lainalauta on aina kokeillut, mutta olisi kiva. Sanotaan lumilauta. Tumma vai vaalea?
Tumma. Bileiltä vai kotiilta? Kotiilta. Remonttireiska vai Richard Gere? Onks pakko sanoa jompikumpi? No, remonttireiska. Ja sitten viimeinen, Turku vai Tampere? No, Tampere tietenkin.